Taasko te olette täällä? Me tultiin varmistaa, että kaikki on hyvin. Kaikki on hyvin. Voit sä avata turvalukon? Miksi? Mä haluan nähdä, että lapset on ok. Viola tuossa kompastu, se itkee sitä. Piritta, poliisi on tulossa, että me tullaan käymään joka tapauksessa. Miehen pitäisi muutenkin tajuta varmistaa, että asiat, mitä tapahtuu, on naiselle ok. Saati, jos hän on mun esimies. Ja mitä nämä asiat olivat? Koskettelua, alaselästä, takapuolesta, sisäreisiltä, käden laittamista mun paidan alle, suutelua. Miksi ette sanonut, että ette halua hänen koskevan teitä? Mä menin lukkoon. Mä ajattelin, että mä oon itse tullut sinne, että se on mun oma vika. Ja miten iltanne Salmenojan kanssa päättyi? Lopulta mä tokenin ja tilasin taksin. Kiitos. Ei muuta kysyttävää. Edustaja Benson. Paljon täällä kameroita. Joo, kohtaus kuvataan monesta suunnasta yhtä aikaa. Autossakin on yksi. Ja ilmassa yksi kamera kuvaa auton koko matkan Ventterin perheen vuokraamalle mökille. Samalla kun kuvataan tämä mainos, tämä on myös Faradan live-tapahtuma verkossa. Eli joka kamerasta välittyy kuva Faradan verkkosivuille ja katsoja itse valitset, mitä kuvaa seuraa. Jaha, mikä se idea siinä on? Ihmisiä kiinnostaa. Samalla tietysti me todistetaan, että herra Venter todella laittaa oman lapsensa autoon, jossa ei ole kuljettajaa. Tämä auto on niin turvallinen. Ei kuvia. Aha, joo. Sä voit mennä tuonne lähetysautoon. Pääset sinne pelipaikoille. Noniin. Laitat vaan äänet pois puhelimesta, eikö niin? Joo. Joo. Yes. Sä oot pelannut pasianssi. No, aikani kuluksi. Pitääkö ne sua täällä pitkään? No joutuu tässä vielä olemaan. Sä sait kuulemma nukuttua. Miten niin kuulemma? Tai siis, saitko sä nukuttua? Hei. Onko sun nimi Jaana? Voitaisko me vilkaista sun reppuun? Hei! Ei! Vittu vie! Mä menen! Rauhoitu! Vittu vie! Vittu vie!